drink, get drunk, get sex. That's the way you sell it. Cài cũng được nữa, giờ cái này không nhận được là ở không đó. Everyone's home. Yeah. Hello. Hello. Okay. We'll have to walk through one of those alleys again so you can get a video of it. I actually, I went in the whole alley. Oh, you did? There it is. Oh, the ultra gaming lodge. This is our day. Siinä on safka, siinä on kallia. Rekissä poltta ja tässä on tietokone. Tässä on Colin. Täällä tuota pystyy pelaamaan niinku euron maksaa tunnilta ja täällä on kaikki pelit. Äsken pelattiin Age of Empiresia ja aika siistiä, täällä pystyy tilata ruokaa ja näkkejä. Ei maksa paljon. Tänne mä jään. Homman nimi on seuraavan. Mikiltä just nyt varastettiin laukku. Eli siis käveli vaan ja moottoripyöräilijä repäsi laukun irti silleen, että hihna ratkaisi. Ja onneksi siellä oli pelkästään miljoona ja onni onnettomuudessa. Nyt minä laitan kameran piiloon, jotta kukaan ei näpistä minun kameraa. Joten hyvää yötä ja ritari kuittaa. Kiitoksia. Homman nimi on seuraava. Kello on 8 aamulla ja aikalainen sai pesää. No mutta eihän sitä voi muuta sanoa, kun tätä perhänä soikkoon. Aikalainen on taas yksin. En yksin, vaan tota ihan niinku itekseen ritarin matkalla. Kyllä on ollut niin. Mitäpä tuohon sanomista. Seuraavana Bangkokkiin siellä ottaa Lehtisalon timppa vastasi, joka tuli justiin Marokosta suhteellisen rahattomana pellinä matkaa, mutta ei vaan skat. Lähdetään siitä sitten jatkaa yhdessä kohti Malesiaa ja etiskellään töitä. Itellä on jo tuota muutama paikka tosissaan sieltä katsottuna, joten huolta ei pitäisi silleen se olla, vaikka rahatilanne alkaa näyttää vähän huonolta. Huomenna tulee veronpalautukset, jotka on huikeat 170 €. Ne pitää minut hengissä seuraavan puolen vuoden ajan toivottavasti. Mutta katsotaan nyt. Ho Chi Minh oli tämmönen, enemmänkin tämmönen party city. Tykkäsin kyllä paljon mestasta ja niin tykkäs minun rahapussikin. Ei niinku hyvää, mutta juu. Semmonen systeemi. Vittu ku pitkä matka, ei jaksa. Ei jaksa näin pitkä matka. Onpa helekkari hyvää, mikä saa ihan. Oli tyhjä kone, että saa peränkin tuota. Ei rehe siellä ole, lentää täällä. Mm.
Colt, jos tämä niin... tässä on Timppa! Minä olen se Timo, joka antoi Pertulle sukat ja Perttu heitti ne pois. Minä olen hyvin, hyvin vihainen. Onpa hassu. Mitä vittua? No ei ollut viime kerralla ihan tämmönen meininki täällä. Voin kyllä sanoa, että niinku, on pikkusen Kausan Road niinku, muuttunut tässä puolentoista kuukkeen päästä. Tänään on niinku, tiistai-ilta ja suoraan sanottuna niin meidän pää on ihan, niinku, miten se sanotaan, overwhelm, yli. No kuitenkin siis ihan niinku, kaikki on vähän ihan liikaa on kaikkea vähän nyt tarjolla täällä. En tiedä mutta... Niin justiin niinku näin, niin tuota. Mitä tähän nyt voi sanoa? Mä käyn vähän suoraan sanottuna oksettaa. Yes. Vähän oksettaa koko meininki. Kello alkaa olla niinku 4 yöllä ja täällä on edelleen niinku jokainen repii. Ja koittaa saada johonkin suuntaan ja... Niin, ehkä on paras homma niinku lähteä tästä nukkumaan ja vähän niinku selvittää omaa päätä niinku, että mitä vähän niinku kettua tässä tekisi seuraava. En tiedä. On kyllä... En tiedä, eikä siinä. Minä lähden tuonne jonnekin. Joten ei muuta kuin hyvästi tältä päivää. Okei, meikät just niinku käytännössä raiskattiin. Tää on niinku silleen niinku... En tiedä. Vitu hämötilanne, semmonen... Puumaika houkutteli meikät sen luokse ja sitten niin en tiedä, se alkoi käydä väkivaltaiseksi ja aika oli sille, että lopeta, repi hiuksista ja kaikkea, se nyt tuli nyt haimaalainen nainen niin pikkusen pieni kokoisempi kuin minä ja sitten minä sanoin, että minä lähden nyt vittu kävelemään samaan tien, että minä en jaksa tämmöistä yhteyttä, että lopeta. Jonkin jälkeen se alkoi itkemään ja kertoi tarinan siitä, miten sen koko perhe on tapettu ja miten se ei saa nautintoa mistään muusta kuin väkivallasta. Siitä, että miehet raiskaa sitä. Katso mikä tilanne. Näkee sitten sen luokse ja miettii sitä kainalossa. Toivottavasti Timo, Ilkka, Petteri, Tapio, Päivi ja hirveen puolissa. Timo pummaa rahaa ja minä sain justiin siirrettyä toiselta tililtä sataisen, kun tuli veronpalautuksia vähän sen, niin meillä on ruokaa tässä sen takia ees. Eiköhän me tässä pärjätä pari... Älkää menkö Marokkoon, jos menette, älkää menkö Tangeriin varsinkaan. Ei. Kuulema on huono paikka. Tangeri on huono paikka, mutta ei se mulla ole. Koitetaan häipyä tätä pankukista äkkiä, niin säästyy rahaa ja henki. Mä odotan siihen, kun halolla päähän löysi. Kaava lähtee tämmöiseen pienessä matkarapulassa liikkumaan. Jää tuo juominen kyllä tähän pisteeseen. Nyt ollaan Malesian puolella. Helposti meni kyllä läpi 20 kiloa heroinia, että